Mä oon Ninni Luhtasaari, kuvataiteilija. Mä teen keramiikkaa ja tekstiilitaidetta. Mä oon tehnyt julkista taidetta yhden tällaisen projektin aikaisemmin, joka koostuu tällaisista keraamisista reliefeistä Helsingin, Itä-Helsingin päiväkoti Kukkaniittyyn. Ja nyt tää on mun toinen julkinen teos tänne Lamminrahkaa. Mä oon tehnyt aikaisemmin keramiikkaa myös lähinnä suihkulähdeteoksia, sellaisia veistoksia, joista tulvii vedet milloin mistäkin. Ja sitten tekstiilitaiteen puolella mä oon tehnyt käsinkirjontaa, sellaisia ikään kuin seinävaatteita. Ja näitä molempia mun tekemisiä yhdistää oikeastaan se, että mä käytän näitä hahmoja kaikissa. Eli mulla on tämmönen hahmoisa tyyli. Me ollaan nyt Lamminrahkan koululla ja tänne mä oon tehnyt tällaista moniosaista keraamista reliefikokonaisuutta, jotka koostuu tällaisista mosaikkimaisista palasista. 5 isompaa kokonaisuutta ja sitten 18 tällaista pienempää hahmoa. Näihin teoksiin idea lähti siitä oikeastaan tehtävän annosta, joka oli kouluun tämän ikäisille jonkinnäköisiä teoksia. Mä halusin tuoda jonkinnäköistä samastuttavuutta ja sellaista turvaa ja lohtua ehkä siihen koulupäivään alitajuisellakin tasolla, että nämä kaikki jotenkin, mä halusin, että ne ilmentää sellaista tietynlaista sallivaa ilmapiiriä ja sellaista läheisyyttä, että nämä hahmot on tällaisia ikään kuin pääjalkaisia, aika sukupuolettomia ja vähän sellainen eläimen ihmisen välinen tyyppi, niin sitten mä ajattelin, että se olisi semmoinen mahdollisimman helposti lähestyttävä ja semmoinen, että siitä voisi jotenkin monitulkintaisesti saada itse kukin minkä millaisiakin fiiliksiä päivänsä. Tekemisprosessi on pitkä. Siinä joutuu odottamaan varsinkin sen kuivatuksen, keramiikan kuivatuksen kanssa, että se kuivuu suoraan, jos on keramiikkalevy, niin se hyvin helposti taipuu siinä kuivatusprosessissa, niin se tuo siihen sitä aikaa, että sen täytyy antaa kuivua tosi rauhassa, että ne kuivuu suoriksi ne palaset. Aika tällaista sellaista vahvaa käsityö perinteistä työskentelyä. Lasitusprosessi on kiinnostava siitä, että se on aina yllätys, että millaiset värit lopputulokseen tulee uunista ulos. Se on kemioiden tällaista magiaa. Ja sitten mä oon käyttänyt tässä sellaisia sivellin lasitteita, joita voi levittää silleen, että se osittain voi olla vähän niin kuin maalauksellistakin se pinta, minkälaisia värejä muodostuu. Mä tykkään käyttää aika voimakkaitakin värejä. Tosi vaikea arvioida, kuinka paljon on mennyt aikaa tähän kokonaisuudessaan. Tämä taisi alkaa noin pari vuotta sitten, tämä projekti. Ja sitten mä oon tehnyt sitä aika aktiivisesti siitä lähtien. Toki sitten on ollut sellaisia vaiheita, että on pitänyt just odottaa sitä kuivumista ja tällaista. Että en laittanut tunteja kyllä ylös, mutta aika työläs projekti, sanotaanko näin. Lähinnä haasteita on tuottanut se, että lasitteet on ollut yllättäen tosi voimakkaasti erivärisiä tai yhdistelmät erivärisiä kuin mitä mä oon halunnut. Tai sitten uunissa saattoi tapahtua semmoinen posahdus, eli jotkut hahmot vaan sitten katosivat sen siljän tien ja piti tehdä uusiksi. Aika paljon piti tehdä uudestaan näitä paloja. Et ne oli aina sellaisia pieniä yllätyksiä, mitä tuli tekemisen lomassa. Ja sitten tietysti kaikkeen tekemiseen liittyy kaikkea yllättävää, että asentamiseenkin asti liittyy kaikennäköisiä aikatauluyllätyksiä ja mitä kaikkea ei ole tajunnut ottaa huomioon. Mutta mitään erityisen sellaista hassua en nyt muista.